Tästä se lähtee taas. Mistä tänään juteltaisiin? Tänään jutellaan vähän oljoista. Eli he pistää javasta ja... javasta ja miten java ja oliot toimii. No javahan oliot toimii, kun java on täysin, lähes täysin oliopohjainen kieli, joten ei muuta kuin pohtimaan. Eli siis java on erilainen ohjelmointikieli kuin Python tai C. Kun me ohjelmoidaan Pythonilla, tai varsinkin C:llä, C:llä nyt oliokoodaaminen on hieman hankalaa, Pythonillahan se onnistuu, mutta java pakottaa siihen. Java on nimenomaan olio-ohjelmointikieli. Python on kyllä kans siihen ihan hyvä, mutta siinä tiettyjä erilaisuuksia ja puutteitakin löytyy. Java on myös korkean tason ohjelmointikieli, eli meillä ei ole käytössä osoittimia, ei pystytä suoraan käsittelemään muistia. Se on ns. Käännettävä kieli. Kun me ajetaan Java-ohjelma, niin se täytyy tulkata. Ei kun siis kääntää tabukoodiksi. Ei siis tulkata, vaan nimenomaan tuollainen käännettävä. Mikä tuo siihen, että se on hieman tehokkaampaa sitten, tai no hieman ja hieman aika paljon tehokkaampaa kuin vaikka Python tai PHP, jotka on tulkattavia kieliä, ei käännettäviä kieliä. Ja java nyt siis tosiaan pyrkii olemaan täysin puhdas oliokieli, lukuun ottamatta niitä intejä ja floatteja, jotka ei ole olioita, niin kaikki muu on olioita. Ja se voi joskus näyttää siltä, että yksinkertaiset asiat tehdään vähän hankalasti. Mikähän ei estä sitten itse niitä vähän yksinkertaistamasta, jos sille päälle sattuu. Toisaalta on siinä hyvätkin puolet, mutta javassa on javamaisuuksia. Eli siis java-koodi ajetaan aina java-virtuaalikoneessa. Eli se periaatteessa tarkoittaa sitä, että me ei voida sitä, niin kuin meidän tätä konetta, jolla mä tässä nyt yritän tätä nauhoitusta tehdä, toivottavasti onnistuu, niin me java-koodilla me ei voida tätä konetta kaataa, koska se java pyörii siellä niin omassa virtuaalikoneessa, sen se voi periaatteessa kaataa. Mutta se ongelma on lähinnä siinä, että jos meillä on siellä virtuaalikoneessa jotain ongelmia, niin silloin tulee probleemia. Eli siis javahan on kuuluisa tästä nyt, että siinä on ollut kaikennäköisiä tietoturvaongelmia. Varsinkin jos me ajetaan selaimessa java-appletteja, mikä nyt on nykypäivän aika vähäistä. Ei mulla tajaisi olla selaimessa mitään javaa asennettuna. Serveripuolella se taas päinvastoin on hyvinkin yleistä. Ja jokainen, joka on C:llä koodannut, niin tietää, että se ohjelma segfaulttaa jossain vaiheessa. Segmentation fault on ohjelmojen kaveri. Johtuu siitä, että me käytetään osoittimia ihan väärin tai käytetään muistia enemmän kuin sitä on varattu tai jotain tällaista vastaavaa. Kikkailua. Nämä asiat ei onnistu javassa. Kaikki ne virheet poistuu. Muistia ei tarvitse varata, muistia ei tarvitse vapauttaa. Java hoitaa ne automaattisesti. Osoittimia ei ole, niiden kanssa ei voida päästä virheisiin. Ja jos meillä on vähän sellaista kyseenalaista koodia, jonka niin tällainen aloitteleva ohjelmoitsija voisi ajatella, että no okei, tämän voi koodata paremminkin, mutta mennään nyt tällä. Java ei laske siihen, Java ilmoittaa, että nyt tarvitsisi tehdä tälle asialle jotain. Et nämä on tällaisia niin kuin, positiivisia juttuja, eli Javalla ei siihen segmentation faultiin päästä. Null pointer exception voi tulla kyllä hyvin tutuksi ajan myötä, mutta se on sitten taas Java juttuja. Ja Javahan nyt tuo C-kieleen nähden muutamia uusia juttuja, erilaisia juttuja. Eli me pystytään käyttämään yhden rivin kommentointia, jota ei ole alun pitäen C-kielessä ollut. Se on tullut, tuliko se nyt C-standardi 99 myötä, mikä on, tämä on myös tietysti C++ PHP-tyylinen kommentointi. Toimii myös Javassa, toimii myös tämä moniriminen kommentointi. Javan syöttö ja tulostus on aivan erilaiset kuin C:ssä tai Pythonissa. Niihin käytetään olioita toisin kuin C:ssä. Proseduraaliseen ohjelmointiin tottunut ihminen niin saa täysin uutena juttuna muuttujien näkyvyyden. Se on myöskin asia, jota ei Pythonissa ole. Vaikka Pythonilla voi olioohjelmoida, niin se ei tue tällaista muuttujien näkyvyyttä siinä mielessä, missä Java tai C++ tai PHP.
se eihän ei sitä nyt tietysti ollenkaan handlaa. Vakiot on tuttuja. Javassa vakio muuttuja tehdään vähän omalla tavallaan. Sen lisäksi meillä on hyvin kaikki on periaatteessa viittauksia. Meillä ei ole siis osoittimia, meillä on viittauksia. Mutta käytännön ohjelmoinnissa sitä ei nyt suoraan huomaakaan, että on tekemisissä viittausten kanssa. Kohta se ehkä tässä selviää vähän. Saatan siitä jossain vaiheessa muistaa höpistä enemmän. Ja tietysti merkkioneen käsittely on aivan erilaista. Siinä missä C:ssä merkkiono on char-taulukko, niin Javassahan meillä on string-luokka, mitä me käytetään heittämällä. Pieni hassu kommentti dokumentoinnissa. Eli siis kun me koodia dokumentoidaan, niin se tarkoittaa sitä, että me sitä kommentoidaan. Kommenttirivithän on sellaisia rivejä, jotka kääntäjä jättää huomioimatta. Eli ne on ainoastaan ohjelmoijalle tarkoitettuja rivejä. Eli me voidaan käyttää tällaista perinteistä CR-tyylistä useamman riven kommenttia tai sitten modernia yksirivistä kommenttia. En nyt tiedä kuinka modernia se onkaan. Niitä nyt on yksirivisiä kommentteja ollut vaikka kuinka monta kymmentä vuotta. Hyvän tavan mukaisesti niin lähdekooditiedoston alkuun tulisi kommentoida jotakin. Se pitäisi olla ohjelman tiedoston tekijän nimet, mitä se ohjelma tekee, millä se on tehty, mikä on muutoshistoria, lisenssi. Eli jos haetaan jotain avoimen lähdekoodin systeemi käydään vaikka GitHubilta poimimassa, niin siellä nyt siellä tiedoston alussa on aika hyvin näitä speksattu. Näitä juttuja. Ja meille tulee funktioita, metodeja. Niin niihinkin tietysti kirjoittaa jonkinnäköinen kuvaus. Mitä se funktio tekee, mitä tietoa se ottaa sisäänsä, mitä se heittää ulos. Tulee myös huomata, että itsestäänselvyyksien kommentointi on pahasta. Eli me ei lähdetä kommentoimaan, että i++, mitä tässä i muuttuu ja kasvaa yhdellä. Se on itsestäänselvyys, ei tarvitse kertoa. Kerrotaan miksi, ei miten. Eli jos meillä on joku täysin persoonallinen syy, minkä takia se i++ on siellä, joka ei ole selvä siitä koodista. Silloin me kerrotaan, miksi näin tehdään. Me ei kerrota miten, vaan me kerrotaan miksi. Ja kirjoita koodia, joka kommentoi itse itseään. Eli käytetään fiksuja muuttujan nimiä. Perkele ei ole hyvä muuttujan nimi. A ei välttämättä ole hyvä muuttujan nimi. Apina huono muuttujan nimi. Suomen kieli on ylipäätänsä huonoa, mutta että siis niinku ei käytetä tällaisia muuttujen nimiä, jotka ei oikeasti kerro, mitä se muuttuja tekee. Sama luokkien nimissä ja metodeiden nimissä. Ja tulee myös muistaa, että kun koodi muuttuu, niin se kommentti pitää muuttaa myös. Eli varsinkin siinä vaiheessa, kun me ensimmäistä versiota koodataan sitä järjestelmästä, niin meillä on metodeja, joidenka merkitys todennäköisesti tulee elämään, mitä vähemmän se elää sen parempi, mutta tulee elämään, silloin me muutetaan sitä kommenttia. Luokan vastuu voi vähän ehkä kasvaa jossain tilanteessa, tai se voidaan jakaa 8 eri luokaksi, silloin me täytyy päivittää kommentit. Jos meillä on luokka toimii tavalla X, mutta kommentti kertoo, että se toimii tavalla Y, ja joku käyttää sitä koodia, se lukee sen kommentin, aha, tämä metodi toimii, tai luokka toimii nyt tällä tavalla, ja sitten se ei oikeasti toimikaan sillä tavalla. Silloin me ollaan jotain sössitty. Eli kun koodi muuttuu, niin kommentti pitää muuttaa myös. No, Javassa siis tosiaan kaikki on olioita. Eli jos meillä on tällainen joku Hello World App niminen ohjelma, niin meillä on sen sisällä myös tällainen luokka. Eli se ohjelma on siis olio, mikä ajetaan. Eli meillä on siis tai siis ei se oikeastaan ole jo mikä ajetaan, mutta meillä on siis luokka. Eli kaikki koodi on
aina jonkin luokan sisällä. Javassa ei pystytä kirjoittamaan metodeja, jotka ei olisi jonkin luokan sisällä. Sen lisäksi, kun me luetaan muuttujaan tietoa, niin me luetaan sitä olion kautta. Tässä meillä on luotuna Buffered Reader olio nimeltä BR, jonka readline-metodia me käytetään, joka palauttaa meille silloin luetun rivin tuonne yhteen stringimuuttujaan talteen. Samoin, jos me tulostetaan jotain, me käytetään system out oliota ja sen print line metodia, ja sinne annetaan parametriksi tuo äsken luettu stringi. Eli siis kaikki koodi on luokan sisällä ja me käytetään olioita hyödyksi, kun me luetaan tietoa tai kun me tulostetaan tietoa. No nyt pitäisi sitten rakentaa jonkinnäköistä oikeata luokkaa. Kurkataan nyt ensin, että meillähän ei siis täällä ole. Mähän siis nyt tässä tein sellaisesti kaukaa viisaasti, että mä vaihoin tai tein tähän koneelle toisen tunnuksen, eli nyt kun mä en sillä mun omalla persoonallisella tai henkilökohtaisella tunnuksella pyörin, niin ei nyt hirveästi sattumanvaraista pornoa pomppaa ruudulle tai yrityssalaisuuksia tai vastaavuuksia. Joten nyt olen täällä hyvin tyhjässä koneessa, sieltä ei mitään hirveätä tuupaa pomppaa. Tuossa maanantain harkoissahan mulle raportointi, että tämä mun repositorin nimi oli kirjoitettu väärin, tämä oli kirjoitettu ohjelmointi, nyt se on korjattu, nyt se on ohjelmointi. No, joka tapauksessa jatketaan siitä, mihin jäätiin, eli nyt kun mä oon asentanut tähän toiselle käyttäjätunnukselle myös NetBeansin uudestaan, niin mulla ei täälläkään ole mitään NetBeansin asetuksia tai vanhoja projekteja. No, nyt aloitetaan siis sillä, että kloonataan toi kyseinen projekti. Nythän mä laitan tänne sitten tunnukset, koska mä haluan sinne päästä kirjoittelemaan. Jeps, jeps, kyllä, näin. Ja nyt meillä sieltä löytyy projekti. Doodi. Ja sitten toi avataan. Meiltä löytyy sieltä meidän oliokurssi Java. Ja minä dikkaan siitä, että tämä navigaattori on täällä. Siirretään se sinne, eli kun koodia tulee 20 miljoonaa eri tiedostoa, ja tuolla on kaikki metodit, ja tässä keskellä on koodi. Joo, eli mitäs tässä nyt oli höpisemän? Eli meillä oli nyt luotuna, tai siis haluttiin luoda luokka, jonkinnäköinen luokka, ja tehdä sillä jotain. Eli tehdään se tänne saman paketin sisään, paketeista puhun myöhemmin, eli mitä me tehdään? Me tehdään uusi luokka. Annetaan sille nimeksi Doge, koiruuksia kehiin. Nyt meillä on siellä ClassDoge, ja tää nyt kertoo myös, että se on tuolla pakitsissa oliokurssi. NetBeans tekee automaattisesti nuo äsken mainitut kommentoinnit, eli meillä on täällä tiedoston alussa tällainen tekstinpätkä, ja sen lisäksi me on luotu tähän luokka, niin se tekee tähän alkuun kuka, tai siis tällaiset kommentit, eli se on nyt mun tekemä, ja tänne alkuunkin voisi tulla tietysti joku fiksumpi teksti, eli tools ja templates näköjään löytyy, mistä me löydetään sellainen tuolta. Kaiken näköistä. Voidaan valita, siellä on niinku lisenssiäkin. Mistähän me löydettäis nyt sitten tuollainen kohta, Java luokka. Eli tää on se, kun me generoidaan uusi
Java-luokka, niin tämä on, minkä määrittelyn mukaan se menee. Eli jos meillä on joku package, niin silloin me tulostetaan sinne väliin se package, ja sitten me tulostetaan tällainen kommentti, johon me laitetaan user muuttu, ja tämä nyt on oletettavasti meikän koneen ympäristömuuttujista kaivettu, eli käyttäjänimi on sieltä peräisin. Tämä on tietysti se käyttäjän antama syöte sille luokan nimelle. Sitten meillä on täällä lisenssejä ja sen sellaista. Eli jos me tänne haluttaisiin jotain muuta, esimerkiksi päivämäärä tähän tulostumaan, niin me saataisiin tänne asetettua tänne väliin, jos näin haluttaisiin. Eli silloin kun isompaa projektia tehdään, jos meillä on vähän vaikka joku firma, joka haluaa määritellä käyttää tiettyä lisenssiä, niin se voidaan speksata tänne ja sitten tänne voidaan muita tarpeellisia tietoja laittaa näin halutessaan. Jos palataan vielä tänne, niin mitäs muuta täällä on? Jos me luodaan uusi. Tullaan myöhemmin, palataan noihin JavaFX-juttuihin. Jos me luodaan joku testikeissi, niistä puhutaan testauskurssilla, ei täällä. Default-lisenssi, mitä sieltä löytyy, katsotaan. Tää on nyt se, mikä sinne tiedoston alkuun tuli, change this. Eli kun käytetään default-lisenssiä, niin tämä on se teksti, mitä sinne tuli. No, ei nyt. Siitähän minun ei pitänyt puhua, mutta tulipahan nyt mieleen. Doge on tehty. Sitten me halutaan... Olikohan mulla tästä Ei ollut. Joo, mitähän sillä dokella nyt voisi olla? Eli dokella voisi olla jotain, mutta mitähän sillä voisi olla? Vaikeuksia keksit taas yhtään mitään. Nukkumaan meno aikani meni jo, kellohan on jo 9:30. Mennä. Kyllä nyt juustoa. Dokella on ikä, joka ei nyt tietenkään ole mikään stringityyppinen, kun se on intityyppinen. Letpins alleviivaa, että tätä ei koskaan käytetty tätä muuttujaa, jännä juttu. Sitten meidän Dokella on rakentaja, Doge. Ja poistetaan täältä nämä. Nämähän jää siis version hallintaan näkyviin, mutta ne tulee, ne on siellä vaan siellä ensimmäisessä versiossa. Ja tehdään uusi doge, d on new doge. Koitetaan ajaa ohjelma. Pilli oli successful. Me luodaan ihan tällainen peruskoira, niin annetaan sille iäksi 1 vuosi. Sitten, jos me luodaan... Doge niin, että se saa muuttujalla sisäänsä iän. Silloin me sijoitetaan se ikä tohon. Tohon muuttuja. Eli tää on nyt parametrillinen muodostin. Hetkinen, herjaaksi avaan nyt, jos mä kirjoitan tänne public. Ei.
jäin miettimättä, oliko sillä väliä. Kyllä nyt vaikutan taas javakurulle. Sen lisäksi syntyessään tämä koira haluaa nyt ihan selkeästi huutaa jotain. Ja sit jos me annetaan sille ikä, niin se sanoo, että ei se tollaista sanoo, se on mennyt years, joo, nyt se on hyvä. Ja nythän tää on vähän tyhmä tää koira. Ajatetaan sitä ohjelmaa nyt uudestaan. Nyt me luotiin siellä doge, sanoo sen such wow, koska me ei annettu sille mitään tuota parametria. Voidaan itse asiassa tänne piruuttaa kaksi dogea. Doge 1 ja doge 2. Ja tälle toiselle dogelle annetaan parametriksi 12 vuotta. Se on vähän iäkkäämpi. Nyt kun me ajetaan tää koodi, niin me ajetaan tämä koodi. Tää ensimmäinen doge sanoo, että se sats wow. Ja toinen sanoo many years, eli ensimmäinen doge valmistuu tämän rakentajan läpi ja toinen valmistuu tämän rakentajan läpi. No, me voitais tätä nyt ketjuttaa, että me täältä kutsuttais tätä rakentajaa, annettais parametrin, mutta ei mennä nyt siihen. Tää on vähän tyhmä koira, koska se ei osaa mitään tehdä, keksitään sille jotain tekemistä. Nyt se osaa puhua. Ja ei se anna mitään parametria. No niin, nyt tulee huomata, että kun me Java luodaan jokin, Java on siis tiukasti tyypitetty kieli. Jos me luodaan jokin muuttuja, niin sille pitää antaa tyyppi. Jos me luodaan jokin metodi, niin sillä on aina paluutyyppi. Ja kun me luodaan tällainen puhumismetodi, niin ei se palauta mitään, se vaan höpisee jotain. Eli paluutyyppi on voidi, ei mitään. Niin silloin kun me käytetään rakentajia, niin niillä ei ole koskaan paluutyyppiä. Rakentaja ei palauta yhtään mitään. Ei edes voidia. Ja jäsenmuuttujat pyritään pitämään piilossa, niitä ei anneta ulospäin. Kun taas metodit, varsinkin rakentajat, yleensä on julkisia. Eli kyllähän koira haluaa puhua niin, että me voidaan komentaa sitä puhumaan. Ja mitähän se nyt sitten puhuisi täällä näin. No, puhukoot nyt tollasia lämpimikseen sitten. Eli nyt me voidaan laittaa tää meidän ykkösdoge puhumaan, eli kun meillä on nyt se olio, on tämän D1-viittauksen päässä, eli tää luo meille, mulla on täällä joku kärpänen täällä näytöllä pörräämässä. Eli siis tässä me luodaan nyt doge D1-viittaus, jonka perään me sijoitetaan tuo doge, eli täältä löytyy meidän koiraolio. Ja koiraolio, annetaan pistettä, NetBeans listaa kaikki metodit, mitä sille on tarjolla. Ja tää spiikki on nyt tää, mikä me ollaan sille. Koodattu, eli laitetaan se puhumaan. Eli nyt kun me ajetaan tää koodi, niin me ensin luodaan koira ykkönen, sit luodaan koira kakkonen, ja sit kun me pistetään se puhumaan, niin se sanoo much speak, such happy. Wow. Näin me saatiin tehtyä ensimmäinen olio, joka osaa nyt sitten puhua. Mutta olisi se kiva, jos meillä tää pääohjelmassa me nyt sitten voitais vaikka kysyä siltä koiralta, että kuinka vanha se on. Eli me luodaan tänne nyt sitten public int get age -metodi, joka siis nimensä mukaisesti palauttaa integerin ja lienee loogista, että se tosiaan palauttaa tuon
ikämuuttujan, tästä nimestä voitaisiin päätellä, että se palauttaa ikämuuttujan. Tämä on siis koodi, joka kommentoi itse itseään. Get age, se palauttaa nimenomaan sen iän. Speak, se puhuu. Me ei nyt laiteta tänne mitään siis hölmöjä muuttujan nimiä. Pysytään tuolta Docker. Nyt jos me katsotaan, nyt NetBeans tarjoaa täältä tämän helperin, eli meillä on kaksi metodia tehty itse. Sen lisäksi siellä on tällaisia perittyjä metodeja, mutta niihin mennään myöhemmin. Ei laiteta tätä Docker 2 nyt puhumaan, vaan kysytään siltä ikää. Tämä palauttaa nyt siis integerin. No, jos me ajetaan tämä ohjelma, niin eihän sitä integeriä minnekään tule. Me halutaan se tietysti silloin tulostaa ruudulle. Ja näin. Eli nyt me tulostetaan ruudulle se, mitä tämä Doge 2 getAge-metodi palauttaa. Ajetaan koodia, sehän palauttaa 2. Eli nyt me voidaan tähän laittaa, että Doge 2 ikä on. Ja näin. Tuolla plussalla saatiin tähän laiteltua noita kaikkia erilaisia termejä, niin me saatiin Dogen ikä sinne. Yes. Such happy much, wow. Eipäs pastella nyt omia, mitä mä sinne pastasin. Tuonhan mä nyt sinne pastasin, joo. Näin, se vaan se Dogen höki. Eli nyt me ollaan tehty meidän ensimmäinen luokka. Tää on aika simppeli luokka. Laajennellaan sitä tässä myöhemmin. Ja käytettiin, luotiin siitä oliot ja niillä leikittiin. Kurkataanpas, mitä Kalvoni vielä sanovat. Eli siis ihan perusjuttuja. Luokan nimi alkaa isolla kirjaimella. Aina. Ja mitä nyt piti höpistä siis? Niin, siis luokan nimi alkaa aina isolla kirjaimella ja se luokka sijoitetaan tiedostoon, joka on samanniminen kuin se luokka itse. Eli tässä tapauksessa Doge-luokka isolla D:llä sijaitsee Doge.javassa. Joskus meillä on hyvin simppeleitä luokkia, jotka sisältää vaan ihan minimaalisen verran tietoa, niin silloin ehkä ne voidaan sijoittaa samaan tiedostoon, mutta todellisuudessa luokista aina kasvaa vähän isompia, joten ne myös omat tiedostonsa huutavat. Ja tulee tietysti huomata, että kun me ollaan tällaisissa, no melkein kaikissa ohjelmointikielissä iso ja pieni kirja on eri asia, niin myös Javassa, eli Doge-luokka on eri asia kuin Doge-luokka pienellä D:llä. Ja totta kai oikein nimityt luokat ovat huomattavasti käytettävämpiä. Me ei tehdä Doge-luokkaa, jossa on sisällä kissa, siinä ei ole mitään järkeä. Näin ei tehdä. Ja koodihan kirjoitetaan aina englanniksi. Mä en hyväksy suomenkielistä koodia. Koodia ei kirjoiteta suomeksi. Eli jos harjoitustyö on tehty suomeksi, niin siitä saa miinuspisteet. Koska yritysmaailmassa ei koodata kuin yhdellä kielellä ja se on englanti. Sitten kun vähän tuo ohjelmointitaito laajenee, mennään johonkin firmaan töihin tai ruvetaan käyttää itse jotain frameworkia, pelimoottoria ynnä muuta, niin siellä voi olla oma tyylinsä, että esimerkiksi sisennystyyli voi olla erilainen. Mä oon nyt sisältänyt näin, että kaikki alkaa täältä sisennystä, tai kaarisulku alkaa täältä rivin lopusta ja päättyy sitten tuonne toiselle riville. Muut jotkut tekee näin.
jotkut tekee näin, minä itsekin tein aiemmin näin, mutta sitten olen siirtynyt suosimaan tällaista koodia. No nyt okei, jos me ihan vaan tällainen, että jos joku on nyt sisentänyt koodin näin, niin kuin minä aikoinaan tein, ja nyt jos me haluttaisiin, no taas pois, pastataan tämä koodi. Nyt se näyttää erilaiselle. Mä painoin vaan Ctrl V ja mä pastasin sen koodin. Se ei näytä nyt samanlaiselle kuin nämä muut funktiot, metodit. Tämä on nyt vähän ikävä. Jos me painetaan Ctrl Shift V, niin NetBeans pasteaa sen koodin samanlaisella sisennyssysteemillä kuin nämä edelliset. Tai miten, tai siis mikä tähän on määritetty tähän defaultiksi, eli Eli mistähän se löytyy? Menee vähän tällaisessa off-topiciksi. Meillähän on täällä jossain nyt nää täällä tällainen sisennyksen rakennus, eli tässä näkyy tää, voidaan määrittää nämä tabit sun muut, jos näin halutaan. Mä menen defaulteilla, koska nää mulle kelpaa. Mutta siis näitä voidaan parsia, eli no itse asiassa tästä mä en tykkää, että toi else-if menee samalle riville, ehkä mä sen jossain vaiheessa muutan. Mut ei, käytetä siihen nyt aikaa. Oliko täällä vielä jotain muuta, mitä pitää kikkailla? No, joka tapauksessa, kun joskus käytätte jotain Unitya tai vastaavaa, niin siellä voi olla vähän erilaisia nyansseja näissä hommissa, ja sitten tietysti käytetään tai noudatetaan heidän tarjoamiaan tyylioppaita. Jees, eli me tehtiin luokka, jossa oli attribuutteja, jäsenmuuttujia, ja ne näkyy vain luokan sisällä, kun ne on määritelty yksityisiksi. Se koiran ikä on sen koiran oma tieto, siihen ei, eli nythän me tehtiin se silleen, että tämä koiran ikä on privaatti, me ei siihen päästä käsiksi, eli jos me nyt yritetään täältä meillä on koira ykkönen ja sen eitsiksi yritetään sijoittaa 10. Niin nyt meillä täällä kerrotaan, että ikä on yksityinen muuttuja ja siihen ei päästä käsiksi, eli nyt tämä koodi ei siis kääntynyt. Eli kukaan muu ei pysty sen koiran ikään päivittämään, muuttamaan, mikä on ihan loogista, koska se koirahan elää itse omaa elämäänsä, eikä sen omistaja voi sitä niin kuin vanhentaa. Eli tästä syystä se koira pitää omasta tiedostaan itse huolen. Sitten taas jäsenfunktiot, eli metodit. Ne on useimmiten julkisia, ei aina, mutta ne on toiminnallisuutta, jota me halutaan käyttää ulkopuolelta, eli meillä oli nyt sitten, pystyttiin puhumaan, mikä on ihan loogista, että koira osaa puhua niin, että no, omistaja käskee sen puhumaan, niin sehän puhuu. Me voidaan myös kysyä sitten siltä ikää, niin saadaan se ikä. Eli yleispätevä sääntö on, eli jaetaan ulospäin mahdollisimman vähän. Mahdollisimman vähän on julkista tietoa. Niin vähän kuin vaan pystytään olla. Mutta totta kai me ei voida tehdä luokkaa, josta ei mitään jaeta ulospäin. Eli jotainhan on jaettava ulospäin. Tuntuuko tämä nyt sitten sekavalta? Musta ainakin tuntui silloin, kun mä ekaa kertaa olin ohjelmoin. Mutta ei hätää, että tässä syksyn aikana näitä jauhetaan koko ajan ja ne vaan lopulta takertuu tuonne selkärankaan. Olion käsittely, eli me luotiin se doge-olio D1 ja D2. Sen voi antaa parametriksi jonnekin metodille, funktiolle, jos tarve vaatii. Tuohon voitaisiin melkein kirjoittaa metodille. Päästään sen käsiksi tuolla pisteoperaattorilla, eli meillä on olion nimi ja sitten piste, ja sitten sieltä löytyy se metodi, eli doge-speak esimerkiksi. Ja tuolla pisteoperaattorilla päästään nyt sitten ainoastaan niihin julkisiin public
attribuutteihin, metodeihin periaatteessa, koskaan meillä ei ole attribuutteja julkisia noin niin kuin periaatteessa, että niihin ei nyt suoranaisesti päästä käsiksi. Sitten meillä on tätä lukiometodeja, eli me äsken tehtiin se get age. Sitten me voidaan tehdä myös niin, että täytyy tietysti palauttaa jotain muuta kuin void, koska me halutaan jotain johonkin päästä käsiksi, getteri. Ja luonnollisesti siellä silloin on return-komento. Sitten meillä on myös, voidaan tehdä muuttajametodi, eli modifiers, eli setteri. Se ei suoranaisesti palauta mitään, se voi palauttaa esimerkiksi sen olion itsensä, mutta siihen mennään myöhemmin. Ja niiden tarkoitushan on silloin muuttaa sitä olion arvoa. Eli jos meillä olisi joku valtio ja sitten siellä olisi muuttuja, country size, no se on vähän huono muuttuja, mutta olkoon, että get country size palauttaisi sen muuttujan koon ja set country size asettaisi sen. Saattaa kuulostaa hölmölle, mutta ei se enää tuolla kurssin loppupuolella. Elikkästä. Javalla oli ohjelmoidaan, se on tämän kurssin idea. Proseduraalinen ohjelmointi on no-go, sitä emme harrasta. Luokan osien näkyvyyttä rajataan näkyvyysmäärällä private ja public, ja luokka sisältää muodostimen, jonka tehtävänä on varmistaa, että olio on syntyessään oikeassa tilassa. Nehän me tänne on nyt koodattu, eli meillä oli privaattia juttuja, meillä on jotain julkista juttuja, meillä on tässä tapauksessa kaksi muuttujaa, meillä on tämä oletusrakentaa eli default konstruktoreita, joka ei ota mitään parametria, ja sitten me tehtiin tällainen parametrillinen rakentaja, joka ottaa tuon yhden integerin sisäänsä ja laittaa sen tuonne ikämuuttujaan. Eli tämmönen, nythän me halutaan kommittaa tämä meidän koodi. Annaan nyt. Mä haluan kyllä nyt kaiken, enkä vaan yhden tiedoston kommittaa. Noin. Ja nyt, okei. Class was added and used. Noni. Kommitattu ja sitten dumpataan se tonne ulkopuolelle. Noin, ikkä sitä ei käydä vielä tarkistamassa, että me ollaan saatu tänne. Doge meni sinne ja nythän mulla täällä pitäisi olla useampi kommitti. Jees, no näihin ehkä palataan tuossa jossain vaiheessa vähän tarkemmin, mutta nyt näillä päästään hyvin liikenteeseen. Eli tää nyt siis löytyy tosiaan täältä. Eli nyt jos kurkataan viikon yksi tehtäviä, niin nyt tämä pitää paikkansa. Aiemmin se ei pitänyt paikkansa, mutta nyt se pitää paikkansa. Eli täältä voitte hakea koodit, josta nyt muistinkin, mitä piti vielä höpisemäni. Niin, eli siis, jos nyt sattuu olla tilanne, että me ollaan koneella, jolla ei ole NetBeansia, mutta siellä on kuitenkin kitti, niin mä otin nyt kopioin tuon tosta noin. Ja mennään vaikka, no tehdään tuohon. Ja tänne halutaan tuo koodi, niin siis me voidaan vaan git clone ja pastetaan tuohon tuo meidän repository. Se kävi hakemassa sen koodin tänne näin. Siellä on kaikki koodi, eli git clone on sellainen konsolikomento, jolla saadaan kloonattua tuo kyseinen repositori käyttöömme. Joo, ei mulla tässä nyt tällä erää tähän luentoon muuta. Nyt se kello on niin paljon, että minä menen nukkumaan ja jatkan tästä huomenna seuraavan luentonauhoitteen parissa. Hyvää yötä.